Moikka moi! Unboxataan tänään Essensen Made with Love DIY joulukalenteri. Elikäs tää on se Essensen yksi niistä kahdesta itse tehtävästä joulukalenterista. Elikäs tämä näyttää tältä. Tässä on tämmönen pahviloota. Ja täältä löytyy sitten ensimmäisenä ainesosaluettelo sekä tietenkin sitten luukkuihin laitettavat tarrat ja itse nämä pussit, joihin tuotteet laitetaan. Ja näissähän nimensä mukaisesti ideana on se, että tuotteet laitetaan itse noihin pusseihin siinä järjestyksessä kun haluaa, tai jos sulla on joku kaveri, niin hän voi sitten laittaa niin kuin yllerinä sinun puolestanne noihin pussukoihin. Ja mitä olen katsellut näiden kalenterien sisältöä, niin nämä kaikki tuotteet, mitä näissä kalenterissa on, niin on Essensen poistuneita tuotteita. Eli nämä on joskus ollut myynnissä ja sitten on valikoman muutoksen myötä poistuneet. Eli tämä on vähän tämmöinen NS-jämäkalenteri. Mutta toisaalta ihan hyvä, että ne NS-jämät tulee sitten jollain tavalla hyötykäyttöön. Ja tältä näyttää tämä sisältö näin karkeasti katsottuna. Ja aloitetaan käymään tuotteita läpi. Ja otetaan tästä tämä ensimmäinen. Täältä löytyy kynsilakan korjauskynä. Ei sisällä asetonia ja tuoksuu kirsikalle. Ja täältä löytyy 3 vaihtopäätä. Eli ne on tämmösiä niin kuin kynän oikeastaan lähinnä tommosen niin kuin kynsinauha kynän muotoisia nuo päät. Elikkä siitä löytyy tämmönen. Sitten löytyy Wildflower kynsitarroja, tämmönen kukkakuvio. Erilaisia löytyy, pari tommoista kimppua ja vähän tommoista NS-nauhaa ja yksittäisiä kukkia tuolta. Sitten All About Matte-sarjan öljyä kontrolloivia papereita, jossa on vihreää teetä. Näitä on 50 kappaletta. Eli jos iho on rasvoittuva, niin sitten voi näillä painella sitä öljyisyyttä pois ja antaa sitten iholle semmoisen mattapinnan. Sitten You Better Work-sarjasta puuteri. Tämä on oletettavasti valkoista. Kyllä, täältä löytyy puuterivippa ja sitten itse puuteri on tuo perus valkoinen. Ja tää pitäisi olla ihan tämmönen niin kuin veden kestävä ja sitten hien kestävä. Että pitäisi toimia sitten, vaikka jos käy salilla, niin sielläkin ihan hyvin. 5 kappaletta lumiväriapplikaattoreita. Tää on by Zina, eli ilmeisesti joku yhteistyökokoelma ollut joskus. Sitten täältä löytyy kynsilakan poistoaine, tämmönen hyytelömuoto. Tässä on ananaksen tuoksu. Tää muistaakseni tuli tämän vuoden keväällä tai viime vuoden syksyllä myyntiin, mutta on tosiaankin minun mielestä jo poistunut tuote. Sitten Superfine silmänrajauskynä, veden kestävä. Tämä on ilmeisesti musta, olettaisin 1 millin kynä.
Sitten löytyy huulituotteita. This is me semi shine lipstick sävyssä 106 late night. Ja ilmeisesti se on tommonen punainen. Kyllä, oletan, että on tuossa suunnilleen se väri. Ja sitten löytyy myös This is me-sarjasta huulipunasävyssä 04 Crazy. Eli se on tommonen vähän mauven värinen, kun toinen on selkeästi punainen. Sitten Shine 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 Wet Look huulikiilto sävyssä 19 Think Pink. Tässä on tuommoista vähän punaista ja sinertävää kimallusta. Sitten löytyy Plumping Nudes-sarjasta huulikiilto. Tämä on siis tämmöinen pullistava. Sävyssä 09 Larger Than Life. Blush Lighter Gradient Powder Blush. Eli tämmöinen liukuvärjätty poskipuna. Tällä puolella on tuommoinen vaaleampi sävy ja tänne päin sitten vähän tummenee. Tää on sävyssä 02 Coral Sunset. Sitten Keep It Perfect Makeup Fixing Spray. Tästä löytyy kosteutusta hyaluronihapon kanssa. Ja ei sisällä öljyä eikä alkoholia. Eli tää on vesipohjainen. Raistetaan ennen käyttöä ja sitten suihkutellaan kasvoille. Täältä löytyy joku kynä. Soft Contouring huultenrajauskynä sävyssä 15 Something Different. Ja oletan, että se on ihan tämän sävyinen, kyllä, puinen, teroitettava kynä. Ja on tämmönen roosa, ei täältä ihan roosa ole, tämmönen tumma, marjapuuron värinen kynä. Sitten kynsilakka. Sävyssä 52, Shine on Me. Ja tää on, näyttää vähän tämmöiseltä metallin hohtoiselta, mutta on varmasti enemmänkin ehkä shimmer-koostumuksella. Tässä näkyy vähän tuommoista, mitäköhän shimmeriä tuo olisi. Ehkä jotain punertavaa näin pullosta katsottuna. Ehkä vähän näkyy semmoista kultaista vivahdetta. Sitten löytyy Extreme Shine päällyslakka. Antaa siis Extreme kiiltoa. Sitten I Love Stage lumivärin pohjustaja. Ja tässäkin on sävy 01 The Stage is Mine. Muistelisin kyllä, että Essensellä on joku pohjustaja kyllä valikoimissa, mutta en ole ihan sata varma nykyään, että onko se tuo. Sitten French Manicure Beautifying Nail Polish sävyssä French Are Forever. Ja on siis tämmönen juurikin manikyyrilakka, eli tosi huomaamaton sävy, läpi kultava varmasti kynsillä. Vähän ehkä näyttäisi olevan peittävämmän näköinen, mitä on se Essien Sugar Daddy-sävy. Ja ripsari, I Heart Extreme Curl and Volume -maskara. Ja oletan, että tämäkin on ihan perus musta sävyynä, kuten ne yleensä on. Tässä on tämmöinen vihreä hylsy. Sitten Perfect Matte Lipstick
sävyssä 04. Raise You Up. Ja tässä itse asiassa ei ole tuota sinettiä, niin kurkataan sävy. No se kahdessa se oli. Tää on tämmönen nuden värinen puna. Sitten täältä löytyy irtoripset. Fancy Lashes sisältää liiman sekä sitten tietysti nuo ripset. Konnichiwa Tokyo lumiväripaletti. No, tässä on tää. Sen sain tuolta näppärästi liuutettua pois. Elikkäs tämän näköinen paletti. Tässä on mattasävy ja nuo. Ja sitten 4 on tuommoista shimmeristä. Ja tuo sävy on semmoinen turkoosi. Vaalea turkoosi sävyltään. Sitten täältä löytyy Never Give Up Your Daydream lumiväripaletti. Ja tää on laitettu ihan kiinni. Ja se näyttää tältä. On aika lailla tuommoisia hohtavia sävyjä kaikki. Ja itse asiassa onkin. Voi varmasti käyttää topperina muiden lumivärien päälle. En usko, että kovin runsas pigmentti siihen on. Tai mistä sitä tietää. Ei ole lähdetty muuta kuin, että sisältää 9 sävyä. Ja sitten täältä löytyy vielä yksi tuote. Ja se on Witch Side lumiväripaletti. Ja se on tämän näköinen. Onko tässäkin? Kyllä, tässäkin on tämmönen. Tätä vaan ei lähde niin helposti irti. Eli tähän kyllä tämmönen suojakalvo, niin kuin tommonen NS-hihana tähän. No, sitä en saa nyt irti. Mutta kumminkin tämän näköinen paletti. Tästä löytyy mattasävyjä. Sitten on tuommoista shimmeristä ja sitten löytyy näitä marmorisävyjä. Ja plussaa se, että nimet löytyy sitten ihan tuosta itse paletista, että ne ei ole tässä suojamuovissa. Täältä löytyy siis mattasävyjä. Ja sitten tuommoisia helmiesävyjä. Ja nuo, missä oli tuota, vähän on tuommoista kananmunaa, pääsiäismunaa kuviointia, niin ne antaa sitten ekstra hohtavan metallisen lopputuloksen. Eli juurikin nämä, mitkä näkyy täällä. Nämä 4 sävyä. Semmonen oli tämä kalenteri. Käydään pikaisesti vielä tämmönen kooste. Eli sieltä löytyi 3 lumiväripalettia. Sitten 2 värilakkaa kynsille ja tietenkin päällyslakka. Sitten kynsilakkojen poistoaine. Huulituotteita tuli useampi.
kunhan saa ne kaikki vaan tähän koottua. Eli sieltä löytyi pullistava huulikilto. Sitten tämmönen erittäin kiiltävä huulikilto. 3 huulipunaa. Löytyy mattakoostumusta. Semmoista on vähän, mikä sitä oli nimeltään, semishine, eli ei ihan kiiltävää, mutta matan ja kiiltävän väliltä. Ja sitten oli tää This Is Me, josta ei tainnut olla sen tarkempaa kuvausta, että mikä on koostumukseltaan. Ja sitten huulten rajauskynä. Lumivärin pohjustaja, joka sopii hyvin tietysti lumiväripalettien kanssa yhteen. Ripsiväri. Lumiväri, siveltimet, tämmöiset perus sieniapplikaattorit. Puuteri. Likuvärjätty poskipuna. Silmänrajauskynä tai tussi. Oletan, että tämä on ihan kynä. Se lukee crayon eyeliner, eli on ihan kynämuodossa oleva. Sitten kynsilakkojen siistimiseen kynä kirsikan tuoksuisena. Öljyä kontrolloivat paperit. Meikin kiinnityssuihke. Irtoripset plus liima. Ja sitten vielä kynsitarrat. Ja siinä oli tämän kalenterin sisältö. Oikein tämmönen käyttis sisältö, jos näin voisi sanoa, ei ollut mitään ponnareita tai muuta oheistuotetta. Ellei sitten, jos ei tykkää tarroista tai ripsistä, niin ne tietysti menee NS-oheistuotteeksi, mutta ei ole semmoista turhaa selää näissä kalentereissa. Mutta tällä kertaa ei muuta. Moi moi!